EV-latous Oy lähetti meille testiin tällaisen EV Charging Box sähköauton latauslaitteen, 16 amperia ja suko toisessa päässä ja type 2 toisessa. Saa myös type 1 päällä. Ja tää on IP66 suojattu, amperit säädettävissä 10 tai 16 amperia, hyvin simppeli, helppo käsitellä sen puolesta, tää on aika kevyt. Tää box-nimi kuvaa sinänsä hyvin, että tää on aika laatikkomainen, hitusen iso tää mötikkäosa, mutta kiinteeseen asennukseen niin näkisin tämän vaihtoehtona. Tässä laitteessa on semmoinen ominaisuus, että jos sä oot valinnut 16 amperia ja lataat sillä, kun sä irrotat ton sukopään tuolta pistorasiasta ja laitat takaisin, niin se on hypännyt automaattisesti takaisin 10. Eli et voi vahingossakaan esimerkiksi Harri Salon mökillä ladata 16 amperista siitä pistorasiasta ja sitten polttaa sulakkeita tai kärväyttää pistorasiaa. Kokeillaan sitten, miten tämä homma rokkaa. Tämä onkin muuten positiivinen juttu. Tästä pistorasiasta, jos ei tämä nyt ole hirveän korkealla, tai ehkä tuollaisen tavallisen lämpötolpan, lämpötolppa on suurin piirtein samalla korkeudella, niin tuo ylettyy tuonne maahan asti tuo mötikkäosuus, jotta se ei sitten roiku tämän pistorasian varassa ja rasita sitä. Okei, laitetaan sitten type 2 tänne auton päähän. Tämä kahva on muuten tosi miellyttävä kädessä. Se on tuollainen muovinen, mutta tämä on... Siitä saa kyllä mukavan gripin. Eli tuossa on amperit, mitä sieltä oikeasti tulee. Voltit. Kilowattitunnit, mitä on ladattu. Kaukolataus on kestänyt. Laitteen sisäinen lämpötila ja valitut amperit. Ampereita ei voi vaihtaa kesken kaiken, vaan ne pitää säätää ennen kuin aloitetaan lataus. Tästä tulee mieleen vähän muuten Michael Knightin Kit auta. EV Charging Box. Ihan ok laite. Eikä ole muuten hinnankiroissa. Hinta on tossa. Ja siellä on muuten toi lämpötilasuoja. Ja jos ylikuumenee ja aparaatti täältä boksin sisältä, niin se keskeyttää sitten lataukseen. Hyvä. Näihin tunnelmiin. Nyt saunan lauteelle. Moi moi. Hyvä, kun siinä on se mittari, niin mä voisin laskuttaa tarkemmin. Kyllä, niin.